arvoisat tuben katsojat sinne ruudun toiselle puolelle. Ja hienoa, kun päätit katsoa tämänkin videon. Mutta tämän joulun toivotuksen jälkeen tärkeimpään asiaan, tuohon mihin vinkkasin tuossa kuvan tekstissäkin. Eli erittäin tärkeä info teille kaikille. Varsinkin tällä hetkellä, kun tämä maailmantilanne monilta osin on mikä on, niin on erittäin tärkeää, että me mietitään myös muita ihmisiä. Me tiedetään tänä päivänä aika paljon meidän kavereista ja ystävistä ja sukulaisista sen mukaan, mitä me seurataan ja nähdään heidän sosiaalisesta mediasta, Instagramista, Facebookista, mitä kaikkia näitä nyt onkaan. Mä en ole lainkaan kaikissa mukana. Mutta mitä me tiedetään niistä ihmisistä oikeasti ja niiden tilanteesta? Tähän liittyen mulla on oma henkilökohtainen kokemus ihan tästä tältä kuukaudelta. Sinä, kenestä puhut, tiedät kyllä. Eli tässä ihan yksi tavallinen ilta. Istuskelin sohvalla, kattelin varmaan YouTubea tai televisiota, odotin yhtä tärkeää puhelua. Ja sittenhän se puhelin soi, mutta siellä ei ollutkaan se, kenen soittoa odotin. Vaan siellä oli toinen puhelu, mikä sitten loppujen lopuksi oli huomattavasti tärkeämpi puhelu kuin se, mitä mä odotin. Sieltä soitti mun hyvä ystävä, aika tärkeä henkilö mulle. Hän aloitti sillä, että Timo, mitä sulle kuuluu? Muistakaa noi sanat. Tästä puhelusta tuli niin tärkeä, että mä meinasin unohtaa, että mulle tulee se toinen tärkeä puhelu. Ja tätä mä toivon nyt teiltä kaikilta. Kun ootte kattonut tämän videon loppuun, ottakaa puhelin käteen, soittakaa jollekin tutulle, ystävälle, sukulaiselle, jota ette ole hetken aikaa nähnyt ja jonka kanssa ette ole hetken aikaa jutellut. Ja kysykää, mitä sulle kuuluu. Tämä on tämä mun joulutervehdyksen tärkeä viesti. Tällä kertaa mulle ei muuta, mutta nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!